taikurainen kaivaa. Ei oo helppoa kuitenkaan. Ei oo kyllä vittu kellään oikein. Ei oo helppoa kellään, ei oo vittu helppoa kellään. Sori. Jos se sopii sulle, se sopii mulle myös. Oi asettuispa sinuun, valosäteet asumaan. Jos se sopii sulle, se sopii mulle. Naiset! Naiset! $1 million PS. Aamusta asti, että olisiko jokaista tänään vai en, mutta sit mulla on 2,5 pulloa viiniä jäljellä ja näin, niin nyt alkaa tyhjennys silleen sitten. Kukaan ei poistu täältä silleen, niin mulla on huoneessa jotain juotavaa. Ai mikä on? Paras lento ikinä. Mitäs kurttu? Kaikki on helvetin hyvin. Se on vaan alamäkeä tässä. Mikäs teillä on menossa? Flightless bird finally becomes airborne. Ei kun ota vaakaa, tää menee suoraan meidän after. Kivelle. No, we ain't giving no hold. I ain't Romeo and I'll hold. Making a party, chocolate Barbie waiting on me for yo. Bonsoir mes amis, ici Madame Oka parle que il ampua kaikki, jos vittu ei ole jotain täällä näin. Mais oui, maintenant nous organiser jatkot huoneessa 309. Bienvenue, je t'aime. Bien fucking venu.